mikäs kamera sun on? Tähä? Mikä kamera sun? Tämä on minun kamera. Missä on? Tähä? Minä on televisiosta. Täh? Minä kun voin dokumenttia. Dokumenttia? Niin. Siis dokumenttia. Dokumenttia tie. Siis dokumenttia. Kuulepa pottu koira, kuule, saa kuule minä sanon. Joo, tämmönen tämä on tämä Iisalmen kaupunki. Eihän tässä hirveesti ole näytettävätä, mutta... Siellä pojat kahtelivat. Eihän tässä hirveesti ole näytettävätä, kyllä. Iisalmen hurja kaupunki. Tuohon on näköjään tullut... Tuohon on tullut tämmönen uusi baari. Grace Winnie. Näyttäähän terassikin olevan. Joo, sehän on iloinen maanantaipäivä. Tämmösiä oli joku postilaatikko. Mitä se on? Train Burnerts. Maistettanpa se yks Brain Bruce Burnerts. Mäkö ne nyt on niitä tulisia, minkä tekee porukka huuttaa videossa, että kun polttaa. Eihän nämä ole perkele tulisia nähnytkään. Pikku tommonen kirppäsi kun karkas, ei näsä mitään tulisutaan. Saa sitten hävetä, ketkä tiedätte näistä brainburnersista haasteita kuule. Nämähän on ihan vittu lasten karkki. Näistä tehdään haasteita. Ei näin kuule. Mitä minun silmäni näkee? Katsokaa mitä minun silmäni näkee. Onko tuo 2 euroa? No onhan se perkele. 2 euroa löytyy pihalta. Ihan hyviä karkkeja nämä, mutta en mä tulisia missään nimessä. Näitä pitää tulisina näitä karkkeja, niin nakamuraksin syös, niin olis viikon koomassa. Ei vittu. Anna minun kaikki kestää. Nyt pitäis ehtiä tätä kellarista tuo Aaton huoltohistoria minun. Mä en tiedä mihinkä vittu minä olen laput hävittänyt, saatana. Pakkohan ne pitäis löytää ne, niin vois sitä näyttää, että kun siinä on aika pitkä huoltohistoria ja näin. Niin... Nehän vittu minä olen sen laittanut. No. Ihan sama. Tuo on hyvä tämä huoltohistoria nyt olla, kun tätä Aatto on sitä on koko 2000-lukuun pääasiassa, niin tätä on merkkiliikkeessä käytetty aina. Ja huolettu. Öljyt on vaihdettu aina. Vaihteistoöljyt on, peräöljyt on, kaikki tämmöiset. Niin siinä on niin pitkä huoltohistoria, että tämmönen kun on, niin sitä näkyy, että sitä Aatto on huolettu ja näin. Ja tekniikka on niin hyvässä kunnossa. Ja se painaa. Se painaa enemmän kuin se, että siinä Aatossa on joku nuormu kyleissä. Joo, kävin kahtomassa tuossa sitä yhtä Aattoa, niin ei se nyt oikein. Ei se nyt oikein ollut hyvä, että sillä on ajettu 600 000. 600 000, niin minä sen kysyin, että onko tähän minkälaista huoltohistoriata, niin sitten se antoi sitä lappu, että on tähän aarraskulmat siemet. Kyllä sitä pitää jonkunlaista muustakin huoltohistoriaa. 500 000 auto ajettu, kun että on aarraskulmat siemetty, että se on vähän kuin sijaa osta säkissä. Ja näin. Ja en minä sen enempää sitä ruvennut sitten keskustelemaan, että en minä semmosen kyllä pemaria vaan. Perkelen puuha pete se tuolla roikkuu. Puuha pete, kaiken korjaa puuha pete. Ei vitun puuha peteet saa. Eipä ole torilla hirveesti porukkata. Näin tyhjä on Iisalmen tori. Arkipäivänä.
Ja nyt on niitä huppareita ja pipoja myynnissä sitten. Mulla on varmaan itelle huomenna tullut ne tulloja, mutta nyt on sillä päähine.netistä löytynyt ja minä laitan tähän videon linkit ja sieltäpä saa sitten, ketkä haluaa, niin ostella niitä ja näin. No se ihan lähelläkään tuossa järvellä niin tekemässä nyt niin virvelillä muutamat koeheitot. Tehdään kevään ensimmäiset kalastusheitot. Vittu kun sitä tulisi ekalla, niin hirveä hauki. No niin, vittu. Otettapas haaki nyt ylös. No, mitä nyt, vittu? Mikä solomu siihen tuli, saatana? Vittu! Pele. Siinä oli vittu kalastusreisu, saatana! Siellä on vittu vehket, vittu. Lähettää helvettiin näin.